Sinne mitäs sä uskoo? Mulla lähtee ripsiin eli juo nam nam nam. Vittu sä oot sairas. Sitten viinaa. Vielä vittu laittaa kovaa ja mitä helvettiä sä teet? Ja kokista! Käydään kaikki läpi. Kaatuuko sitä paljon? Aivan saa. Vertähän nyt vielä. Oi vittu sun kanssa! Jätkät ylös päällä tuo! Jätkä, vittu! Tehdään sen päällä kumoho! Mä en siihen mitään, en mä koskaan. Mene nyt kotiin nukkumaan! Anna sitä! Anna rypsiöljyä ja viina tänne! Ei mulla viinaa, kyllä mulla ei. Mutta anna se rypsiöljyä ja viina tänne mä sanon. Anna se tänne kun mä juon! Siellä on hyvät roopeat. Anna nyt helvetti! Vedä nenuun niin saat. Et tohri. Ei tohri vetää nenuun. Mä sanon, et saa viinaa. Et varmaan saa viinaa. Mä sitä rypsiöljyä. Et saa viinaa. Ei esipoika. Meidän pompoika niin. Anna se on se mun se Niko, ei ne oo korttia. Justiin laito. Kummaskaan ei oo korttia. Jaha, Anna tyhjempi. ei kun täysin ääneen. Jätkä veti mun numat. Näet, laita ne vierekkäin. Ei mulla loittele. Mä otan sä kaadat mun päällä mun kaljan. Laitan! Sä näet ripsielihossa. Kuvas on sin korkki. Onks sä vittu tyhmä? Onks sä tyhmä? Mitä sä teet? Vittu sä. Vensin kumihanskaskaan. Näköhän se tehty. Vedätkö se ketsuppia nenään, niin sitten saa. Vittu mikä jätkä. Ei uskalla vetää ketsuppia nenään. Auttakaa! Mene pompo vittu! Otto tää ruunakin. Sä oot vähäs ku perkele. Mene pois! Mene pois! Mene pois! Niin se on. Älkää sitä limpparipullaa. Tulos on vittu sun piinas. No mun viina. Tulos on sun piinas. Siellähän se. Tulos on sun piinas. Siellähän se. Vittu vie se kumpi. Ai saada päästä irti. Ai helvetti. Lähti housut jalasta. Jätkä melkein puraisi housut. Mun housut lähti jalasta. Auttaa! Mikä se tarttuu? Onko se perä? Eh. Nyt onpa rysseliin välinen ja perä. Ai helvetti mun sormi. Vittu sä oot tyhmä. Nyt. Meinas mun pelpuu. Yes. Oi vittu päälle. Saman verran ne on kumpikin juotu. Kuka siellä? Mikä siellä oli? Ai tässä. Siinä on Ja voi vittu. Seuraava. Ihan sama. Niin se Paveri on talolla. Eiks me tiedä perä? Me kuvaamaan. Jäännö se meni. Alkoja. Pano! Onpa se sun pöytä. Oliko? Anteeksi. Anteeksi. Se oli sun pöytä, oliko? Jos mä toin pöydän tänne tielle, niin ei te vaihda. Kaveri on vittu niin tillin talli, että tuonne. Mä oon tilli tallittaa. Ai sitä sun vittu. Etkö usko? Mikä se oli pärmäissi kotihaskana? Hei Bombe, ethän se on juonut yhtään mitään. Mitä vittu? Mee sä kotiin nukkumaan. Mä oon kotona. Mei nukkumaan sitten. Vaikka niinku mitä pöydällä on halutaan mun luotolla. Et tohdi vetää enää. Ei. Ei tohoi, mene nyt. No vedän nyt itse sinä oot puolen hetken. Mene nyt, sit pompo. Haluuks lypsylä? Menee muuten paremmin alas. Koita. Siellä saa tuota vittu ketsuppia. Anna se kokis, niin mä menen sun rypsylle. Mun kokista. Mä tiedän, ettei tästä lähtien katso sunkaan viinaa tähän päin.